kasvatuksen saukoin. Ruokaterve kaupat voidaan kun ruokakaupoin. Silti piian nuoren kaupan Brysselissä viereen. Haluat pistää kostopullot paito tärkeä viereen. Brändit ääni käytät nimitys tosta hummi. Mikä vittu on tilanne? Elämästä summi. Vittu lungi itäpuolesta iskee kovempaa kun suotii. Kaikki mitä peskapatin paskaks vaatii. Tura enää sama paskamainen tänne kylvää. Se loppu varmaan se, että tehdään rummi tänne kylvää. Purku TC roikaa lisee. En filosofia pöytärasta viina valisee. Tervetuloa rasisti. Siinä vasta meisi. Sidottu maiha reis. Mitä on perusveisi? Jekillä vittu se itävästi paskaa. Kun roika kumimesta siellä kästetään mun lähtää. Raimo Illas Kivi Itävä Suomen Monaco. Hilut kasvitamme. Edes mahdollisuuspako. Okei. Eniten alkoholisesti. Eniten rikollisesti. Eniten köyhy. Eniten sinne ilma-oma esiin. Toisilla musta liittiin työpäivä biisi. On varittu oppii olla täällä onnellisesti. Nyt roju. Pommi tippuu. Mitä vittu? 8-2. Oppi päätyökää. Oikeastolle. Palvomesta hyökää. Roju. Huori. Pommi tippuu. Mitä vittu? 8-2. Oppi päätyökää. Oikeastolle. Palvomesta hyökää. Everything around me, we get the money, dollar bill. Cash rules everything around me, we get the money, dollar bill. Kapitalismi tekee sulta orja silleen, sille luodaan yhteiskunta meidän lapsille. Ja seuraajille pojat on kaivo, aurinko lasku horisontit pidättelee mun raivoa. 300 000 ilman duuniaani kosta, kaikki muka kunnossa aivot pestä vahingossa. Systeemi frontta, pistä vasten